Terve kaikki lapsukaiset siellä kuvaruudun toisella puolella. Tänään käymme Askel Smithin kotona kyläilemässä, varmaan varastamassa juomaa, ruokaa ja vaatteita, koska meidän YouTube-rahoilla ei saa edes pillimehua. Moi Askel Smöltti, me tulemme nyt kyläilemään. Joo, älä rupea väittämään vastaan saakelin. Jorma peruna pissikakka karhu pönttöpääpulla makkara isä itimunakas kattila paistinpannu. Jee, nyt ollaan sisällä, mennäänpäs jääkaapille, ja kun Taisi ehtii niin käydään myös vaatekaapilla. Ei vitsi, tolla hyypällä on täällä kamera, no nyt pitää kyllä jekuttaa sitä niin kovaa kun voin, hym miten tekisin. Sen ei vitsi, voin käyttää takataskussani olevaa kiulua, koska varastin sellaisen sauna-tv:n toimistolta. Muhahahahaha.